Tehtävänä on siis täältä niin kuin MQTT-klientin puolelta, tämän erillisen klientin puolelta, lähettää sinne MQTT-brokerille sanoma ja tehdä sitten tuonne Node-Readyin toiminto, joka analysoi siitä sanomasta jotain. Ja tähän kävin hakemassa jo aika satunnaisesti yhden pienen mallin, joka toimii, noin debug-ikkunan jutut on niitä, mitä me on äsken haettu. Tuonne määritellään brokeri, sieltä JSONi puretaan, tehdään siihen, katsotaan mikä objekti sieltä aina kerralla halutaan tutkittavaksi ja tehdään switchi ja on se arvo jotain tai jotain, niin tehdään niin kuin sanoma sen mukaan. Eli tuonne pitäisi määritellä se meidän brokeri, IoT-brokeri. Kun me on täällä kerran määritelty publish IoT-broker, niin mä olen täällä tallentanut. Mun serverini on nimeltä IoT-broker ja mä olen antanut sille arvot. Eli mä oon täällä antanut, että se on toi portti ja toi IP-osoite. Niin mä voin käyttää niitä tuolla toisella puolella. Eli sitten mä menen tekemään uuden flown ja sinne mä vaan määrään, että se serveri mitä mä luen on mun IoT-brokeri. Topikki mitä mä luen. Mitäs me haluttais kirjoittaa sieltä? Me voitais tehdä semmonen. Tehdään nyt varmaan ensin niin, että siinä on yksi rakenne, tavallaan niin kuin topikkitaso. Ja lähetetään sieltä JSONi ja sitten siitä JSONista puretaan tällä Node-Readyllä. Eli mä käytän serveriä IoT-broker ja laitan tämän nimeksi vaan IoT-broker ja Quality of Service. Tämä on se, että tarkistanko lähetyspäässä, että onko tämä koskaan otettu vastaan. Mä laitan nyt aluksi tänne tämän 0. Katsotaan, voidaan muuttaa sitä. Siis jollekin tärkeälle komennolle se voisi olla muutakin. Siis Quality of Service taso 0 oli semmoinen, että lähetyspäässä ei millään tavalla tarkisteta sitä, että saako vastaanottaja sen vastaan. Eli tommonen. Sitten me keksitään joku rakenne, tuossa on se mun JSONi, tämä ei tee sitä sen kummempaa, kun me saadaan sieltä JSONi, niin se lukee tuota payloadia ja tekee siitä sitten objektin. Siis se lukee sitä JSON sanomaa ja tekee siitä semmoisen JSON objektin. Ja sitten me laitetaan switchi. Nyt meidän pitäisi sitten keksiä sille joku mitä me siitä analysoidaan ja mitähän siihen laitettaisiin payloadiksi. Jos se on käsky, niin pannaanko heating ja nyt mä en ole ihan varma miten mä kirjoittaisin tuolla sen klientin puolella niinku true arvon sille. Niin mä laitan tähän vertailun, että jos se on suurempi kuin niin sitten ykkönen, jos se on tai laitetaan tuohon äskeiseen suurempi tai yhtä kuin ja tähän pienempi kuin ja sitten laitetaan raja-arvo. Jos meillä olisi joku keksitty raja-arvo, että meillä on tavallaan niin kuin pykäliä sille 5.
vaikka 0-10. Tämä voisi olla joku tehoasetus tai joku semmoinen. Niin, mulla on kaksi, se 5 on raja, ja sitten mulla on niinku kaksi eri toimintoa. Jos se äskeinen oli D niin kuin data, niin tehdäänkö tästä C niin kuin command? Eli meidän pitää rakentaa sen näköinen JSON sieltä toisesta päästä, että me lähetetään niin kuin sanoma, jonka sisältö on C, niin kuin komentoja, ja sitten siinä komennon rakenteessa on toi heating, ja sitten sitä tsekataan. Ja payloadiksi pannaan name on heating on, mutta ja name on yhtä kuin heating off, mutta nyt mä en ole ihan varma, että mitä se haluaa siihen. Sitten katsotaan, mitä se kirjoittaa. Nyt me nähdään tuosta meidän message payloadia, että mitä sieltä kaiken kaikkiaan tulee, ja sitten meillä on siitä kytkentä. Nyt mä en ole ihan varma, että mitä tämä nyt oikein sitten tulostaa tässä vaiheessa. Deploy. Kyllä tämä sanoo, että successful deployed, ja missään debugissa ei ole mitään hälytyksiä eikä mitään, niin tämä jopa saattaisi toimia. Eli tämä switch, minkä mä olin tehnyt, niin mä tsekkaan siitä message payloadista C-heating. Ja rajana on 5. Ja tämä kertoo, että connected, mun varmaan pitää lähettää täältä topic to publish, hetki vaan, minkä mä laitoin topikiksi. Command. Command ja jos mä olin äsken flow ykkösessä, niin ehkä mä laitan tähän kuitenkin, että se on flow 1 ja command. Miksi et muuten hyväksy? Ei, kun se vaan, en tiedä miksi alleviivassa. Eli flow 1 ja command. Ja nyt mä käyn täältä muuttamassa brokerille kanssa, että mä olen niin kuin topikkini on flow 1 ja command. Ja sit mä quality of service on 0. Payload type JSON, ja sitten mä teen hyvin samannäköisen payloadin tuossa. Eli tämän näköisen kuin tuossa, eli mä otan tuosta vähän matkaa copypastella, niin tämä on helpointa toteuttaa sillä tavalla. Eli tuossa on mun topikkiani pätkä. Mä olen niin kuin tuossa tasossa. Hetki vaan, eiks niin, että mä vaan... Joo, eikö... Ei kai muuta kuin suljetaan toi. Joo. Lämpötila 9, Econ payload
se oli se, mitä me tsekattiin, Switzerland. Se heating. Semmoista. Eli tää on niinku se niinku command ja heating. Kirjoitettu pienellä h:lla, eikö niin? Joo. Kokeillaan bubbles. Eikin tää pitää deployata ensin. No joo, nyt tää on siellä ja nyt kokeillaan tältä klientista uudestaan bubbles. Ja tämä kertoo täällä. Joo, eli sieltä tulee ensin toi koko tämä sanoma, eli toi. Eli tuossa on, tämä on tämä koko sanoma. Ja sen jälkeen ne on näitä command-objekteja, mutta ei se osaa tehdä tässä sanomaa. Että tässä on tämä mun switchi, mutta switchi tuottaa niin kuin arvon tosi tai epätosi. Ja sen mukaan mun pitää sitten vielä niin kuin täällä tehdä tuohon ikkunaan sanoma. Jos mä haluan tuohon debug-ikkunaan sanoman. Mutta nyt mulla niinku selkeästi on tää vaihtaa tilaa sen mukaan, mitä mä tuolta lähetän. Ja ylipäätään, kun mä lähetän oikean näköisen oikean topikin, eli mun topikki on flow 1 komandi, niin sitten osaa sen mukaan sitten tulostaa tuolla. Eli jos mä täältä vaihdan flow kakkoseksi ja sen siitä julkaisen, niin täällä ei pitäisi tapahtua mitään, niin kuin ei tapahdukaan mitään. Täällä säilyy tää. Nyt tuli joku alertti Summerin Oulu. Mutta se, että mä niin kun kirjoitan tosta sillä väärällä topikilla, niin se ei tee mitään. Eli jos mä kirjoitan tuosta väärällä topikilla, niin ei tapahdu mitään. Jos mä vaihdan tuonne sen ykkösen, niin mä näen tuosta, että vilahtaa tekstit. Eli sinne tuli uusi sanoma sinne alareunaan, näkyy tuolla. Toi on se koko sanoma. Ja no sit se niin kun tuossa pyöräyttää jo vaan jonkun C-objekti, kun ei se tiedä, mitä se siihen kirjoittaisi tässä. Ja sitten tietysti jos mä myös jos mä laitan tohon, jos tää on mun command X, mun topikki ja sen julkaisen, niin ei tapahdu mitään. Ei tää kirjoita mitään uutta tänne. Mut jos mä muutan tän mun brokerini, että se lukee kaiken mitä tulee ton alla, laitan tohon ton hash, niin eiköhän tääkin ymmärrä näitä topikkeja. Ei nyt varmaan julkaisee kaikki mitä tulee ton flow yhden alla. Eikö ymmärrä? Täytyy laittaa deploy. No niin, nyt. Eli publish. Ja täällä taas muuttuu sanoma.
Täältä näkyy, että nyt tulee Command X, lähettää sieltä jotain. Eli näin, kyllä tämä toimii, me pystytään lähettämään kumpaakin suuntaan sanomia. Ja mitä sitten? Voitaisiin tietysti kokeilla, että me saadaan semmoinen, jossa niin kun luetaan vaikka oikein laitteen dataa tai muuta. Mutta näin me on saatu yksi tämmöinen, tai tavallaan tehtyä niin kuin flow kumpaankin suuntaan. Tämän mä käyn vielä nimeämässä uudestaan. Et jos ton käyn nimeämässä, että tämä on flow renee. Tämä on niin kuin mun remote MQTT brokeri. Ja tämä toinen on sitten from. From a remote MQTT broker. Noin. Eli tällainen.